helpoisi tää Frapsin kusemisen määrä. Aloitan onnellisena uudella teksturepäkillä uutta jaksoa Let's Playstä ja tulen ja kuolen jopa siinä ja sitten se ei nauhoita sitä. Se kusee sen tiedoston johonkin. Nyt kävi sillä tuuri, että siinä ei mennyt ehkä kuin 5 minuuttia. Mä en kerinnyt siinä tehdä juuri mitään. Mä vaihoin nuo kulmat tämmöiseksi tukkipuuksi. Ne oli Cobblestoneja aiemmin. Kävin vähän keräämässä tuolta viljaa, että en muuta kerinyt tehdä. Niin ja tein työkaluja itselleni. Koska tässä jaksossa lähdetään kaivelemaan. Ja lähdetään kaivelemaan ja mietitään, tai katsellaan, että jos sieltä löytyisi jotain kivaa. Tuossa olisi vielä 1 pikki, mutta jätetään se tänne. Ja 1 leipä mulla on jopa. Ja 2 noita rotten fleshia, että ei mulla hirveästi tuota ruokaa vielä oo, mutta kyllä se siitä. Itse asiassa mulla olisi luita. Tehdään tosta bone mealia ja käydään vähän leikkimässä tuolla farmilla. Joo. Jälleen kerran tarkistetaan, ollaanko peacefulilla. Ei olla, kun ollaan normaalilla. Jännä, vaikka ei näy mitään. No, toisaalta se on ihan hyvääkin. Joo. Tuo on kypsä. Tämmönen on kypsä. Joo. Aina vähän outo uudella tekstuurilla. Toi ei oo kypsä. Outo vähän uudella tekstuuripäkillä. Aina ei mennä tunnistaa, että minkälainen on kypsä ja minkälainen ei. Tosiaan tähän helpottuu nyt huomattavasti, koska yleensä saa aina enemmän kuin 1 seedit. Kun hajottaa tommosen ehjän, niin kuin nytkin sain noista 2 3. Saadaan tehtyä 3 leipää. Ja täällä on aamu tulossa. Saadaan tehtyä 3 leipää lisää, niin sitten on kaikki hyvin. Sitten lähdetään kaivelemaan. Yksi mistä mä en tykkää tässä teksturepäkissä on noin ovet. Mä en yhtään tykkää noista. Mut muuten tää on tosi siisti. Ja tää hiekka, niin tää saisi olla vähän tummempaa. Niin ne mun pitää vaihtaa, mutta tehdään leipää ihan ensin. Noin, nyt olisi 4 leipää. Tarvinko mä muuta? Otetaan vähän puutakin mukaan, jos tulee tarve, kun sitä kerran on tossa. Ja toi kuokan voi jättää. Nyt lähdetään kaivelemaan. Niin kuin mä sanoinkin tuossa edellisessä jaksossa, että mä oon vähän käynyt täällä kuopittelemassa. No, sika, pois alta. Mut ei mitään hirveän suurta, että pikkusen kaivoin tänne. Kuuntelin tuossa vähän, että mistä kuuluu meteliä ja täältähän se kuuluu. Täällä oli sitten 4 tai 5 creeperiä hyökkäsi yhtä aikaa kimppuun. Se on kiva se juttu se. Ja heti kuulen zombin. Tuolla olisi rauta, mutta en mene tonne vielä. 1 pikainen vinkki, että jos tutkitte luolasta, niin aina laittakaa soihtu tolle oikealle puolelle, oikean käyn puolelle, niin tiedätte aina sitten, että jos eksytte, niin katsotte vaan, että missä on soihtuja vasemman käyn puolella, niin sitten löydätte helposti kotiin. Tai pois sieltä luolasta, mihin sitten ikinä olette menossakin. Gravel on ärsyttävin blokki koko pelissä. Se on niin rasittava. Se on vielä default teksturassa niin saakeliin ruma. Tonne mä en aio vielä mennä, koska mulla ei oo. Tai olis mulla vissiin ämpäri. Siinä on zombi. 3 mies. Mä muistan sen 4. Ja silti painoin lapiota, vaikka luulin, että se on 4.
Koko ajan kuuluu hirveästi jotakin. Siinä on rauta. Se on dead end. Sitten rauta, come to me. Raudan hankkiminen on helpottunut huomattavasti, kun vertaa johonkin. Mä en muista tarkkaa versiota, missä ne lisää sitä, että paljonko sitä spavnaa. Mutta niin, se on helpottunut huomattavasti silloin joskus alfassa. Oi kun se on suloinen. Älä turvaa. Et räjää siihen. Montakohan kertaa mun pitää lyödä sitä. Siellä on skeletoniikin vielä. Tuo skeletoni. Ui saakeli, zombi. Mitä ihmettä? Mä kuolin. Miten? Missä? Kehen? Onneksi mä muistan, että missä mun talo on. Pitää tehdä uusi miekka ja lähteä perään. Pitää muuten muistaa tehdä sänky heti, kun löytää jostain villaa tai tarpeeksi lankaa. Niin saa sen spavnin tonne mökkiin, niin ei tarvi aina juosta tuolta. Eihän tuo nyt pitkä matka ole, mutta silti ärsyttävää se on tuolta hiliputtaa tänne päin. Tikkuja, cobblestoneja, miekka. Otetaan toi jouspyssykin vielä mukaan. Mä en muista kauanko tavarat lilluu siellä ennen kuin ne häviää, mutta se ei mikään hirveän pitkä aika ollut. Olisiko se ollut muutama minuutti? Mutta kuitenkin niin kiirettä saa pitää. Ylipäätänsä että mä löydän sinne. Toi oli tonne ylös meni. Ei ollut tännekään. Tossa on sitten taas vasemmalla kädellä. Ei se ollut tännekään. Perhana, missä? Joo, tänne ja sitten tuosta alas. Taisi olla näin. Joo, siinä on mukava. Perhana. Tuohon tänne. Mä kuolin. Herra Jumala. Mulla ei oo nuolia, paska. Helttiä, kiitos. No niin, se kuoli. Siis on se toinen. Missä syhdyt tuossa? Kuoliko se toinen? Taisiko tuossa hämää? Tuohan tänne siltä. Alas. Noin. No niin, jos nyt vaikka pääsis jatkamaan. Siivotaan vähän inventoria. Pikki. Pistetään toi vähän käytetty pikki ensin tuohon. Lapio. Miekka. Jousipyssy. Leipä. Mua ääritti, jos tää on sekaisin. Mä haluan, että kaikki työkalut ja aseet on niinku samalla rivillä pystyssä siinä. Nyt on jo 8 villaa. Mähän saan tehtyä ton no voi paska. Ja se oli paskasti ammuttu. Tai! Kuolihan se. Ton
virvelin saan tehtyä, saa kalastettua, niin ei oo ruuasta taaskaan pulaa sitten. Sieniä, jes. Saan tehtyä sienisoppaa. Tuolla on creeperi. Tuki taas tää. Ainakin nyt vähäksi aikaa. Ei syhdylle, kun pirtille, noin. Mä oon vissiin kärpäs siinä, mä en oo varma tämän tekstuuripakin kanssa. Onko täällä muuta? On tuossa rauta. Niin saanko mä näin raudat takaisin? Saan. Onko tässä äsken sieniä vai kasvako ne tuo? Ärsyttäviä noskeleita. Ja creeperi. Mihin ihmeeseen nois pavnaa? Täällä on pimeetä. Creeperitkään. Ota tuonne ne spavnaa ja sitten ne siitä käpöttelee. Joo, toinen creeperi. Kuole. Kiitos. Kuole. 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 Creeperit on kyllä aika söpöjä tän teksturepakin kanssa. Ne on tuolla eli tää on niinku se toinen puoli tästä. Joo. No niin, sitten ei mitään. Vähän meinaa nuhaa. Yksi mikä mua hirvittää, niin mä varmaan, tai hirvittää, mutta niin mä varmaan missaan aika paljon tota rautaa, kun se on ton näköistä. Niin hyvin sulautuu tuohon tavalliseen kiveen. Niinku tuossa. Ja sitten tuosta tuo. Siinä on kuitenkin tollanen hohtoefekti, että se ei sillä lailla oo mitään niinku, että sä tulet missaamaan sen. Tuolla mä olin. Tänne mä vissiin nyt menen sitten jo vasemmalla. Mä kuulen vettä ja zombeja. Useampia. Mulla ei oo hirveä hätä ton hiilen kanssa. Creeperi. Kuole. Älä räjää. Kuole. Kuole. Noin. Se oli hyvä. No, meinaa frameet putoille. Eikä meinaa, kun frameet putoilee. Tehdäänpä niin, että jatketaan tästä ensi kerralla. Palat.